Ei yhtään. Nyt mennään just knife. Nyt rauhoitutaan. Nyt oikeesti hyvin. Nyt rauhoitutaan. Nyt rauhoitutaan. Oh! Kato, kuka sinä olet? Moi. Rai! Älä nyt vittu koossa. Oi, kato, se on heiduttamassa. Älä kovasti sä heiluttaa sitä. Älä. Sanon vielä, et sillä on häksi. Katsotaan Älä koossa, tappoja! Yllittäjä, mun tää lähtee. Badass. Mun tää lähtee. Ei pidä. Minä. Et sä nyt lähde. Pistä se pieni pätkä nyt YouTubeen. Siinä oli kiva tammus leikit. Nyt mä oikeesti lähden. Okei, nyt mäkin lähden, moro. Moikka.